Ja siinä sitten kovaa listaa. Miehet 100 metriä. Ja maailman ennätysmies radalla 5, Asafa Powell. Hän kohtaa Euroopan mestarin, kaksinkertaisen Euroopan mestarin Francis Obikvelun, joka voitti molemmat pikamatkat tuolla Göteborissa. Obikvelu lähtee viereiseltä radalta. Miesten 100 metriä, sitä ennen ehdimme katsoa vielä Andreas Thorkildsenin heiton ensimmäiseltä kierrokselta miesten keihäskilpailussa. Se tulee tässä näin, Andreas Thorkildsen, ja hänen ensimmäinen heittonsa lähtee korkealle, tulee hyvin ja tulee sinne 80, lähelle 85 metriä, mutta ei taida ihan mennä. 84-73 on sitten näköjään 84-73 Thorkildsenin heitto. Pitkänmäki johtaa Thorkildsen kakkosena. Nyt menemme miesten 100 metrille. Ja tässä näin rataesittelyssä miesten 100 metrin juoksijat. Michael Freiter lähtee sisäradalta. Kuudes Oslossa, viides Pariisissa ja kuudes sitten Roomassa. M2 Helsingistä. 10.06 tämän kauden paras. Kolmosradalla tämä mies Marcus Brunson. Kakkosella oli Sean Crawford, kolmosella Marcus Brunson, ja sitten mennään jo radalle 4. Siellä on Euroopan mestari Francis Obikvelu, satasen ja kakkosen Euroopan mestari Göteborgista. Voitti kaikki 8 juoksuaan EM-kisoissa 4 päivän aikana. 7. Roomassa, ennätys satasella kova 9.86, nigerialaislähtöinen Obikvelu saa vastaansa tämän miehen Asafa Powellin, joka on ilmoittanut, että hän tykkää radalla 5 juosta. Aina kun hän juoksee rataa 5, niin silloin kulma kulkee. Ja kuinka muuten Asafa Powell on nyt radalla 5, 9.77 on tämän kauden paras ja maailmanennätys. Sitten Tyson Gay, radalta 6, 9.88. Helsingin nelonen 200 metriltä viime kesänä, joten kova mies on hänkin. Leonard Scott radalla 7, Halli M1 6.10, 4. Pariisissa, 4. Roomassa, Scottin ennätys 9.94, tämän kauden paras 10.01. Ja sitten Afrikan ennätysmies ulkoradalta Olusoji Fasupa 9.85 Dohassa, 5. Roomassa ja tästä jäi välistä tuolta kerrottakoon Sean Crawford, joka siis juoksee radalla 2. Olympiavoittaja 200 metriltä 2004 ja Crawford kuuluu tähän Trevor Grahamin talliin, eli siitä voi sitten jokainen tietysti vetää jonkinlaisia johtopäätöksiä. Grahamhan ja hänen urheilijansa ovat toistaiseksi ainakin suljettu Berliinin kultaisen osakilpailun viivalta, mutta jää nähtäväksi, miten se sitten käy. Joka tapauksessa Asafa Powell, jolla oli vähän erikoinen reissu tänne Lontoon terroristiuhan takia, hän kertoi, että hän tuli sieltä tuolta, on kertonut, että hän tuli Pariisista junalla Italiaan, ja sitten se kesti pari päivää se reisu, on ollut tuon Rooman kultaisen liigan osakilpailun jälkeen Jamaikalla, ja tuli sieltä nyt alkuviikosta, niin hän kertoi lehdistötilaisuudessa, sitten tuonne Italiaan, ja se kesti pari päivää Pariisista Italiaan. Tuo reisu oli siitä vähän näreissään, mutta nyt kuopii varmasti kunnolla tämän 100 metriä. Miesten 100 metriä, Freiter, Crawford, Brunson, Obikvelu, Powell, Tyson Gay, Leonard Scott ja Olusoji Fasuba. Kannattaa kiinnittää huomio radolle 4, 5 ja 6. Ensimmäisellä matkaan ja sitten Obikvelu jää vähän telineisiin, kun Powell tulee sitä keskeltä, mutta saa hyvän vastuksen. Viereltä tulee hyvin myöskin Tyson Gay. Ja katsokaa aikaa, 9.77 ja tuulilukemaa heti tarkkaillaan tietysti, se on metri myötätuulta, tasan 1,0 metriä myötäistä. Ja Asafa Powell sivuaa maailman ennätystä, katsotaanpa vielä nopeasti. Tämähän sitten voi vielä parantua hovissa tämä aika. Hetken kuluttua, mikä se lopullinen aika on, mutta Powell ottaa omansa niin kuin pitääkin. Ja 9.77 näyttää epävirallinen voittoaika, 1 metri myötäistä. Tyson Gay tuli hyvin siitä rinnalta ja hänkin tekee todella kovan ajan tässä, mutta se ei nyt merkkaa mitään, kun Asafa Powell, Jamaikan mies, ottaa omansa ja juoksee jälleen 9.77. Tämähän on Powellille jo tuttua. Hän on juossut aiemminkin
parinkin kertaan 9.77 ja nyt tulee sitten kolmannen kerran 9.77, jos tämä aika nyt pitää. Katsotaanpa vielä. Tyson Gay 9.84.2 ja Leonard Scott kolmas 9.97 ja vielä pannaan alle 10 sekunnin Marcus Brunson 9.99. Kohtuullinen 100 metriä. Loistavaa juoksu. Täytyy kyllä sanoa, että on kohtalon iva, jos mies juoksee kolme kertaa 9.77, eikö siinä nyt yksi sadasosa olisi voinut lähteä. Erittäin hyvän lähdön saa Powell tuolta radalta numero 5, ja hän tulee kuin jamaikkalainen höyryveturi hieman nopeammalla tempolla. Kuitenkin nyt on hyvän näköistä Powellin juoksu. Se on rentoa, kaunista, katseltavaa. Ja hän tuossa jo vähän aikaisemmin lupaili, että kyllä se maailmanennätys sieltä tulee ja jälleen sivutaan, että ei voi muuta sanoa kuin hieno juoksu kerta kaikkiaan. Asata Powell 9.77 ja näyttäisi sille, että tämä aika pitää, ainakaan vielä ei ole siihen muutoksia tullut. Voittoaika siis, hän sivuaa maailmanennätystä 9.77.